Joo, eli morjesta vaan kaikille jälleen ja nyt tällä kertaa taas jatkellaan tätä Ford Fiesta-projektia. Ja niin kuin näkyy, niin täällä ollaan ihan täydessä työn tohinassa. Ja tosiaan viime kerroilla purettiin sitten Fiestaa, se varaosa Fiesta täysin osiksi. Ja sitten ihan viimeisenä otettiin vielä tämä taka-aksila pois. Ja mä oon nyt sen ottanut tähän talliin pikkasen työn alle. Ja tosiaan tarkoituksena on nyt siis fiksata tää taka-aksila. Mä sitä pikkasen tuolta teräsharjalla harjailin, niin se näyttää olevan vielä suurin piirtein omissa maaleissaan, mutta jossakin kohdassa on sen verran ruostettu, että mä fiksaan sen ja maalaan tuon uudestaan. Niin sopii sitten museoautoon tietysti paljon paremmin. Ja mä oon täältä ottanut myös jarrut pois. Ihan purkanut jokaisen osan erikseen. Mä otin iskarit myös pois. Ne oli ehjät, mä tarkistin ne ja ne ei vuoda. Ja jouset on kokonaiset, että nekin kaipaa pientä päällistä fiksausta vaan. Ja sitten tuo jarrukilpi, ne oli molemmilta puolelta ehjät. Ja näistä käppärin vaijereista en itse asiassa vielä tiedä, pitääkö mun käydä hakemassa ne uudet. Ja sitten otin nämä rummut pois. Pyörän laakerit täällä on molemmalla puolella ok, ainakin tällä hetkellä tuntuu siltä omaan käteen. Ja sitten täällä oli myös nuo palat, tai siis nämä kengät, ne oli ihan ehjät. Ja kaikki jousekki oli kunnossa, että luultavasti tehty ihan silloin, ennen kuin jäänyt seisomaan, niin nämä jarrut uudestaan, että jousekin näytti sen verran kumminkin uusilta. Ja tänne, tämä on nyt vänkärin puoli, niin täällä mä sain kunnostettua tuon jarrupääsylinterin, että pääsylinterin, siis tuon ihan jarrusylinterin tosta. Ei ollut hirveästi vielä niin kuin jumittunut, niin sain ne männät sieltä pois ja tiivistekummit oli ehjät, joten herkistelin sen ja pistin sinne sellaiset sopivat vaseliinit ja jarrunesteet, että se nyt hetken aikaa siinä hengittelee, ellen kun sitä laitetaan takaisin tuonne autoon kiinni. Ja sitten tälle puolelle kanssa sama homma, täällä on laakerit ok ja jarruissa kaikki ok, paitsi että täällä sitten jarrusylinteri oli aika lailla risana. Se on itse asiassa mulla täällä roskiksessa. Siitä näkyy, että tuo ilmausnippa tuolta, niin se katkes. Se jäi sinne ja sen jälkeen kun se katkes, niin mä päätin, että joo, uusi maksaa ehkä 5 € kumminkin vaan. Ja mä otin sieltä kumminkin sitten talteen nämä männät ja tiivistekummit. Harvemminhan näitä nyt kukaan rupeaa korjailemaan, mutta mä nyt kumminkin kokeilin. Mulla on sitten kumminkin toiset vielä tällaiset mahdollisesti pikkasen parempi kuntoiset, jotka tuossa pelto kautta museofiestassa on ollut. Mutta mä jatkelen nyt tuosta tuon taka-aksilan kunnostamista. Ja sen jälkeen kun tätä on sitten saatu kunnosteltua, niin mä alankin tätä sitten vaihtamaan jo tuonne museofiestaan. Okei, eli taka-aksila on saatu nytten fiksattua ja se on mulla tosiaan tässä nyt hetken lepäämässä. Eli mä oon sen nyt tosiaan maalaillut tosta noin. Pikkasen maalipinta on tuolla niinku hioin sen aika karkealla ja sai kaiken ruosteen pois ja tähän tulosta tosiaan vielä sellainen kiveniskumassa myöhemmin päälle, kun tätä autoa massataan joskus pohjasta. Niin se odottelee nyt siinä. Ja tosiaan jarruja mä en ole vielä hirveästi enempää tehnyt eteenpäin, koska ihan siis siitä syystä, että mulla on tässä autossa vielä tuo toinen taka-aksila kiinni ja siellä on niitä mahdollisesti parempia jarruosia, joten ei ole vielä tätä irrotettu, niin ei ole niitä saanut sitten sieltä. Ja siellä nyt on sitten tosiaan noita jousien osia tai iskareiden yläpäitä ja sitten tuo rumpu ja jarruosat sieltä. Ja täällä mulla on sitten iskarit, niin kuin näkyy, niin nämä mä oon nyt
kunnostanut, eli maalannut siis. Ja nämä oli siniset alun perin, joten mä maalasin nämä sitten alkuperäisen sinisellä värillä. Ja tuli kyllä aika komeen näköiset. Ja sitten nämä jouset kanssa maalasin mustaksi, niin kuin ne kuuluki olla. Ja nyt kun nämä on saatu valmiiksi, niin nämä mä pistän nyt näihin kiinni ja kasaan nämä iskarit uudelleen. Ja sen jälkeen sitten aletaan pudottaa tuolta toisesta fiestasta taka-aksilaa pois ja vaihdetaan iskarit ja tuota taka-aksila sitten sinne paikoilleen ja sen jälkeen katsellaan sitten niitä takajarruja enemmän. Okei, eli nyt mä oon saanut nämä iskarit kasattu ja siinä olisi nyt sitten oikea puoli, joka tosiaan odottelisi nyt tähän sitten asennusta. Ja sitten tuolla mulla on tämä toinen iskari. Täällä on sitten vasen puoli valmiina. Ja nyt tosiaan kun tuo akselakin on saatu fiksattua, niin mä voin nostaa tuosta tuon auton nyt ylös. Ja sen jälkeen sitten ottaa tuolta vanhan akselan pois ja vaihtaa ainakin nyt sinne nuo iskarit heti ja uuden akselan pistää paikoilleen, mutta jarruja mä kattelen sitten myöhemmin, kun näkee, että minkälaista osaa tuolta sitten saa. Juu, eli nyt mä oon saanut täältä Fiestasta purettua tämän taka-akselan irti. Niin kuin näkyy, niin se siellä ei ole nyt enää mitään paikoillaan. Ja tosiaan nyt kun mä oon saanut tämän täältä irroiteltua, niin mun pitäisi täältä lähteä nyt kiinnittelemään tätä kunnostettua akselaa nyt sinne. Ekana ihan lähdetään tietysti noista ruuveista ne sinne ruuvata kiinni ja sitten niitä uusia iskareita. Toinen itse asiassa mulla on tässä. Niin sen jälkeen nämä sitten sinne ja sen jälkeen mä alan sitten katselemaan näitä jarruosahommia. Mä luultavasti nämä jarrukilvet otan irti ja hiekkapuhallan ne ja maalaan sitten uusiksi. Ja mä testasin näitä vaijereita, niin tämä vaijeri ainakin oli ehejä. Ja sitten siitä purkufiestasta taisi molemmat vaijerit olla, mutta tuolla puolella sitten tuolla toisella puolella sitten jumitti, että käsijarruvaijereita mulla ainakin on nyt ehejiä. Että niitten kanssa ei tuu ongelmia. Ja sitten laakereita voi olla, että pitää ostaa. Mä katon vielä, kun mä saan kasaan, että tuntuuko siellä mitään väljyyttä. Mutta laakerit nyt kuntoon ja jarrut kuntoon ja jarrusylinterit, niin mä saan luultavasti tehtyä noista ehkä ehjän vielä yhden. Jos en saa, niin se on sitten 5 € ja Motonetista uusi. Ja täällä tapahtui myös sitten tämmöinen hassu juttu, eli tosiaan tässä oli se jarruletkun pidike. Että siihen tuli äiteen jarruputki ja sitten jarruletku lähti siitä, niin siitä yritin ihan perus sokkaa irrottaa, niin ei se lähtenyt sitten sokan kanssa, vaan se lähti täältä itse asiassa koko letkun kanssa ja pieni palanen runkoa piti siihen ottaa vielä mukaan. Ja näin mulla kävi myös siinä itse asiassa varaosafiestassa, että ilmeisesti näissä tämmönen pikkunen tyyppivika, että ne ruostuu tuosta justiin kiinnikkeen kohdasta. Täällä puolellakin se repeili tosta, mutta se ei ihan irronnut, mutta tämäkin kohta pitää mun täältä korjata. Täältä lähtee palasia näin. Että sekin kohta pitää sieltä korjailla. Ja joo, eiköhän lähetä kiinnittelemään taka-akselaa nyt tonne. Juu, eli tosiaan ennen kuin aloitin kiinnittelemään taka-akselaa, niin katoin tätä reikää täältä, että mikä nyt tuonne sitten pitäisi paikkailla. Niin mä sen tein tohon jo valmiiksi, että mä leikkasin siihen hyvän kokoisen kolon ja sitten kiillotin nuo tuolta, että tuohon saa tehdä nytten paikan. Ja sitten samalla kun mä otin tuosta tuon muovisen lokasuojan pois, niin sieltä alta paljastui sitten tämmönen pikkuinen reikä, että tuohon nuo ihan pieni paikka kans. Ja sitten täällä oli kans ruostetta jonkun verran, mutta ei nyt pahemmin vielä ollut hajalla. Ja sitten tässä takapuskurin alapuolella, niin tässä on muutama pienempi reikä. Ja sitten täällä tässä kaaressa, niin siitä mä otin ihan lyhyen
lyhyen matkan pois. Se oli jollakin tavalla ruhjeilla tästä, tai niin kuin oli lommoja periaatteessa paljon, että en tiedä sitten, mitä sille joskus on tehty. Mutta siitä tuollainen, olisiko 25 senttiä pitkä palanen pois, että sen saa tuohon sitten hitsattua, ei tarvi tänne pintapelleihin niin sanotusti vielä mennä. Ja vielä sellainen homma löytyi. Taas tuosta nyt valoa vähän se. Niin nämähän on sellaisia, mitä voi tehdä, vaikka tuo taka-akselan on kiinni. Mutta mä otin tuosta tuon taka-akselan kiinnikkeen irti ja täällä on tällainen ihan todella pieni reikä tuossa kohtaa. Että mä paikkaan sen nyt heti, ellen kun mä kiinnitän tätä taka-akselaa. Niin ei sitä sitten myöhemmin enää tarvi sinne vaikeasti pieneen väliin ruveta hitsailemaan. Niin mä korjailen tuon pienen reijän tuosta ja sitten laitan kiinnikkeen takaisin ja sitten taka-akselaa kehiin. Ja sen jälkeen sitten näitä ruosteita voi täältä myöhemmin korjailla, kun ne on jo valmiiksi tehty, niin eiköhän jatketa. Juu, eli nyt on saatu taka-akselaa tänne kiinni. Niin kuin näkyy. Mä polttasin nyt nuo iskarit tuohon runkoon ja samoin tämän akselan ja pikkasen suojasin jo tätä alustavasti täältä iskarin takaa, mistä ei myöhemmin sitten pysty laittamaan massaa kovin helposti ilman, että sotkee tätä uutta maalattua sinistä iskaria tosta. Ja täällä on vielä näitä kohtia nyt sitten, mitä pitää hitsailla, mutta ne mä jätän vielä toistaiseksi noin, se on todella helppo tehdä tuohon päin sitten vielä myöhemmin. Mutta nyt kun on aksila ja iskari kiinni, niin mä ajattelin, että mä otan tähän katon niistä parhaimmat jarrukilvet. Niistä kaikki näytti olevan aika suht hyvässä kunnossa. Niin mä otan nuo ja sitten, no mä katon niitten kunnosta riippuen, että hiekkapuhallanko menee ja maalaan sitten vai vedänkö mä ihan vaan jollakin teräsharjakoneella ja sitten maalaan pikkasen päälle. Mutta siitä riippuen niin mä sitten pistän niitä tuohon kiinni. Ja toki sitten samalla kun pistetään jarrukilpeä, niin sitten tuolta myös pyörän napaa laatikosta ja laakerit siihen sitten kiinni. Ja mä alan sitten myös kasaamaan tähän noita jarrusylintereitä ja rumpujarrujakin vielä ylipäätänsä erikseen. Näistä jarruletkuista, no sen tulee kiinni tuohon, että se pitää myöhemmin joskus kiinnittää. Mutta jarruletkuista tai putkista itse asiassa ylipäätänsä niin näyttää, että ne ei olisi rikki. Ja ainut mistä pikkasen huonompi ehkä, niin se on tosta. En ole varma, onko se vaan tiputtanut tuolta pitkin vai olisiko se sitten murtunut siinä samalla kun mä sitä irrotin, mutta näin se on ainakin 20 senttiä ylimääräistä, joka tulee niin kuin tähän kiertämään, niin niistä kyllä kärsii 2-3 senttiä katkasta. Ja laittaa sitten uusi pää siihen tehdä, jos se nyt sattuu vuotaa, mutta tällä hetkellä nyt ainakin näyttää siltä, että ei vuoda. Joten mä alan nyt tekemään noita jarrukilpiä tosta. Joo, eli nyt on saanut tänne kiinniteltyä jarruosia jo pikkasen. Ja tosiaan niin kuin näkyy, niin tämän jarrukilven niin mä oon nyt maalannut. Mä sen hiekkapuhalsin ja sitten maalasin hopeaksi. Ja mä oon tuonne jo kasannut sitten jarruosiakin. Ja tänne toiselle puolelle, niin täällä vasta tuo jarrukilpi on tuossa, että sitten ei ole vielä ruuvat paikoilleen. Ja tosiaan niin toista puolta mä en pääsin nyt vielä tekemäänkään, koska mun pitää sinne ostaa tämä jarrusylinteri. Mä en saanut yhtäkään ehjää noista jäljellä olevasta kolmesta. Että sinne mun pitää käydä ostamassa tämmönen jarrusylinteri vielä ja sen jälkeen sitten sitä kasailla. Ja tämä käsijarruvaijeri, se tosiaan nyt palauttaa molemmilta puolilta, se on täysin ehjä. Ja täältä paloista myös näkee, että tuosta itse asiassa
on tommonen, no suunnilleen sormen pään kokoinen siivu irronnut tuosta jarrukengästä, niin tota, pitää nämä jarrukengätkin tänne johonain vaiheessa uusia aika pion. Mutta tota, nyt tosiaan niin mä pistän tuosta vielä tuon rummun kiinni ja tota, lähden sen jälkeen hakemaan tähän tai tilailemaan uutta osaa, ainakin tuo jarrusylinteri tonne nyt. Ja tota, ei siinä. Me nähdään taas sitten tota, seuraavalla kertaa, kun jatketaan näitten jarruhommien kanssa. Joten se on siihen asti. Moro!